No minä täällä. Ja niin on myös kaksi 3-pack blisteriä, näitä Paradox Riftia. Eli meillä on tämmönen 3-pack blisteri, missä on toi Setitan promokortti ja sitten on tämä Arctipax promokortti. Ja nyt me lähdetään avaamaan nämä kaksi settiä ja katsotaan, että saadaanko me paremmat tämän Setitanin tarjoamasta paketista vai sitten Arctipaxin tarjoamasta paketista. Molemmissa 3 Paradox Rift-pakkaa. Roaring Moon -kortteja, eli tätä kaveria toivotaan kovasti, että saataisiin tuolta korteista. Mä en vielä yhtäkään onnistunut niistä saamaan ja niitä pitäisi olla peräti 4 muistaakseni. Joten nämä kaksi aukeavat nyt. Tässä on meidän päivän kattaus, Setitan ja Arctipaxin boksit. Availlaan nämä. Kerrankin lähti näin nätisti. Uskomatonta. Siinä koodi. Ja siellä meidän Arctipaxi. Laitetaan se tonne merkkaamaan näitä kortteja. Ja okei, yllättävän nätisti tämäkin aukes. Molemmissa 3 pakkaa sekä sitten nämä promokortit. Tosta vielä toi koodi, noin. Ja täällä tämä Setitan löytyy, näin. Täällä merkkaavat kaverit meidän eri pinojamme. 3 Paradox Riftia ja 3 Paradox Riftia. Aloitellaan Setitanista. Ja täällä Armoregö-pakka ensimmäisenä. Ja nyt pitäkää mielessä, me haluamme Roaring Moon -kortin tästä setistä. Ottakaa nyt toikin koodi tosta noin, niin joku kuka tätä pelaa, niin mä en oo tällä hetkeen pelannut tuota nettipeliä. Sitten. Sähköenergia. Plusle. Toksel! Tää on Jukka Morin piirtämä Toksel, tai tekemä Toksel, muovailuvahasta ja oikeassa maastossa kuvattuna. Liepardi, Wimpod, Tatsukiri, joka heiluttelee siellä komiasti, Medikaalinen energia, Örtvesseli, Spinda reverseholona, Wu Chien reverseholona, nice! Ja viimeisenä palkia. Damn it! Oispa tullut jotakin hyvää. No, palkia on ihan jees. Tää on mun mielestä kiva, just kun tässä on näitä legendaarisia normiholoina myös. Ne tuntuu kuitenkin silleen vähän paremmilta kuin ihan perusperusholot. Koska legendaariset Pokemonit on aika cool yleensä. Näin, ottakaa toikin koodi, olkaa hyvä. Sitten mennään taas. Metallienergia. Pansaakke. Mantiikke. Seuraava Pokemon sanotaan väärinpäin nimi. Etipak. Etipak. Cool. Slitherwing. Wow. Nämä Ancient-kortit on niin tajuttoman hienoja, kuten mä joka ikisellä Paradox Rift-videolla kerronkin. Laitetaan hänet tonne. Ferrothrone. Corsetduster. Oi, oi, oi. Toadstool reverseholona. Simisear reverseholona. Sekä Iron Hands EX. Future-kortti. Nice, miten hieno. Amachink, Amachink. Tämä on suoraan tulevaisuudesta. Laitetaan hänet tuon. Eli tällä hetkellä selkeästi Arctipaxin puoli johtaa. Tähän sitten tämmönen Garchomp-pakka täältä. Näin ja, aha, nyt meinas vai vilahtaa vähän sen. Täytyy pukea ylle melkeinpä. Noin. Joo. Sitten. Luontoenergialla mennään. Ferrosiili. Kiple. Sanotaan seuraava taas väärinpäin nimi. Okei. Ruopnap. Ruopnap. Ruopnappi löytyi täältä. Blitzle. Onpas tyylikäs kuvitus tässä. Ihan kuin joku taideteos. Durantti. Durantti. Technical Machine. Turboenergise. Onpas pitkä nimi. Vuktrio.
Remo Raide. Oi, Iron Mot! Future-kortti! Nice, miten hieno Iron Mot! Yes. Itse asiassa, nyt kun mä tarkemmin muistelen, niin mulla taisi olla jo tämä kortti. Mutta se on silti erittäin tyylikäs. Ja Iron Mot! Vielä tämmöisenä normiholona. Nice! Tää oli oikeastaan aika superpakka mun mielestä. Tää Iron Mot on aika tyylikäs Pokemon itse asiassa. Laitetaan heidät tuohon. Hienoa Setitan puoli. Te kiritte ja menitte varmaan ohikin jo. Mutta meillä on tässä vielä hyvä määrä pakkoja avattavana. Ottakaa koodiakin, olkaa hyvä. Mitähän mä sählään? No sählätään nyt niin, että avataan pakka. Basic energia, ei kun luonto, vesienergia se oli, herra jestas. Flamikko, Porygoni, Oricorio, seuraava väärinpäin. Losteot. Aika tyylikäs. Ferrodrone. Cursed Duster. Orbeedle. Plusle. Reverse Holona. Norman. Reverse Holona. Ja viimeisenä tulloopi. Oi! Altaria EX. Hieno kortti. Nyt meille tulee kyllä aika hyviä kortteja tästä itse asiassa. Tämähän oli sitten tänne puolelle. Sieltä on tullut jo Iron Hands EX ja Altaria EX. Ja sitten vielä toi Slitterwingi hienona Ancient-korttina. Sitten tämän Setitan puolen vikapakka. Koodi, olkaatte hyvä, erittäin hyvä, olkaatte. Ja mennään taas. Taas vesienergia. Subat. Kimmin kuuli. Tämä on tyylikäs aariarkku-pokemon, rahapokemon. Mienfu. Purluan. Technical Machine Evolutioni. Vanilluxe. Defiance Vesti. Tinka. Tink. Oi! Counter Catcher kultasena! Mikä tuuri meillä oikein käy? Ja Karnakkel. Okei, mutta kultainen korttikin saatiin vielä. Sen lisäksi, että meillä on täällä jo Illustration Rareja ja kaikenlaista muuta hienoa tullut. Ja vielä on yksi pakka avaamatta. Nyt on vaikea sanoa, että kumpi puoli itse asiassa johtaa. Teidän pitää nyt kertoa sitten, että kumpi voittaa. Saatte toimia minun virallisina tuomareinani. Siitä taas koodi palkinnoksi. Ja minoks sanoo minä. Plusle. Otetaan seuraava väärinpäin nimi. No vanha kunnon Losteotti tuli taas. Mutta otetaan vielä sitten seuraava. Lexot. Steeny. Counter Catcher. Nyt saatiin se normikortti, kun äsken saatiin se kultasena. Kultainen oli ehkä vähän hienompi, sanoisin. Absol. Kuvan kaunis taideteos. Honedge. Reverse Holo. Oi, Iron Jugulis Reverse Holona. Yes! Mä en ollut vielä saanut yhtäkään Iron Jugulis-korttia, niin tämä kelpaa. Ja vielä Reverse Holona Future-kortti. Nice! Murpeekko. Okei, sitäkään mulla ei vielä ollut. Mutta hyvät vedot. Iron Hands EX, todella hieno kortti. Kuten Counter Catcher kultasena. Ja tämä ehkä hienoimpana tämä Iron Mots. Mutta tässä oli tämän kerran availut. Minkäs tämä kamera minut vei? Tässähän sitten taas ollaan. Hei, kiitos kun katsoit videon. Kommentoi, kumpi puoli voitti. Voittiko tuo Setitanin puoli vai Arctipaxin puoli? Ja kiitos kun katsoit videon. Palaillaan taas seuraavan videon parissa. Se on moikkaralla.